Hyvää iltaa, arvoisat katsojat! Tänään luomme katsauksen autoilun historiaan. Nykyisin käytössä olevista teknologioista sähköllä toimivia autoja alettiin kehittää jo 1800-luvulla. Vuonna 1900 38% USA:ssa käytössä olevista autoista toimi sähköllä. Esimerkiksi Detroit Electric valmisti jo 1910-luvulla autoja, joiden kantama yhdellä latauksella oli 130 kilometriä. Huippunopeus tosin jäi silloin 32 kilometriin tunnissa. Tätä hyvää kehitystä seurasi kuitenkin yli vuosisadan mittainen taantumuksen kausi. Hiukan samaan tapaan kuin 1800-luvulla pidettiin orjuutta täysin hyväksyttävänä, 1900-luvulla ja vielä 2000-luvun alussakin oli normaalia käyttää liikkumiseen energianlähteenä öljyä. Näin siitäkin huolimatta, että hiilidioksidipäästöjen vaikutus ilmastonmuutokseen oli yleisesti tiedossa. Silloin nuorena kollina saatettiin ajaa autolla turhaan monta kymmentä kilometriä, vaikka auton hyötysuhde oli vain muutama 10%. Keskimäärin 80-kiloisen ihmisen liikutteluun käytettiin tyypillisesti jopa 1300 kilon painoisia autoja. Myös autojen täyttöaste oli huomattavan alhainen. Töihin ajoin yksin, vaikka autossa oli 5 paikkaa. Ohjelman lopuksi piipahdamme vielä koeajamassa museoauton 2000-luvun alusta. Lataaminen tapahtui tavallisesta pistokkeesta, esimerkiksi lämmitystolpasta. Kiihtyvyys oli heikonpuoleinen. Auton maksiminopeus oli noin 90 kilometriä tunnissa.